Periodika Julgomos negi peivien valgien puzuinė lapsien knygų vėpsenda vienien kėlėl. Sen kiriu tai vienien kirjelijon liito kuului runoliai Svetlana Berdova. Venäjän kielinen Lukosko eli Kori-niminen kirja ilmestyi viime vuonna. Se saa pieniä lukijoita hyvälle tuulelle, kun sienien runsaasta maailmasta ja luonnon kauneudesta on kerrottu kevyessä runomuodossa. Yhdessä kirjan tekijän kanssa lapset joutuvat mielenkiintoiselle retkelle metsäpolkuja myöten ja oppivat tunnistamaan metsän antimia, nyt myös vepsän kielellä. Svetlana Berdova itsekin on kokenut sienestäjä. Hän pitää erityisesti Karilan ja yleensä pohjoisseutujen metsistä. Lapsuudesta alkaen hänen vanhempansa opettivat Svetlanalle tärkeitä metsän käyntiin liittyviä taitoja. Ja tähänkin asti hän pitää sienestämisestä ja sieniruuan valmistamisesta ja siirtää tietojaan ja taitojaan pienille lukijoilleen. Часто бываю в школах и в дошкольных учреждениях. Käyn usein kouluissa ja varhaiskasvatuslaitoksissa ja tapaan lapsia. Tuli ilmi, että monet lapset eivät tiedä mitään sienistä, eivät osaa käyttäytyä metsässä, eivätkä osaa valmistaa sieniä. Jokaisessa luokassa löytyy 2-3 lasta, jotka koskaan eivät ole käyneet metsässä, eivätkä tiedä, mitkä sienet ovat syötäviä ja mitkä myrkyllisiä. Useat vanhemmatkaan eivät tiedä tätä, eivätkä opeta sitä lapselle. Siksi päätin, että kirja olisi hyödyksi niin lapselle kuin aikuisellekin. Se sopii koko perheen luettavaksi. Se varmasti kiinnostaa alle kouluikäisiä, joille sen voisivat lukea vanhemmat, ja kouluikäiset voivat lukea sen itse. Tekijää ilahduttaa se, että kirja voitti kansallispolitiikan ministeriön julistamassa kilpailussa. Kirjan vepsän kielelle kääntäneen Olga Sukovan ja tekstit toimittaneen Nina Seitsevan ansiosta sillä on vielä yksi tärkeä puoli, koska aloitteleville sienestäjille ja nuorille kotiseudun luonnon tutkijoille tarkoitetun oppaan rinnalla siitä tuli oppikirja vepsää lukeville lapsille. Tapasimme sattumalla Olga Sukovan kanssa. Kerron hänelle, että minulla on sellainen kirja ja ehdotin hänelle tehdä sen käännöksen. Olga itse on laatinut muutaman lasten kirjan vepsän kielellä. Hän kiinnosti käsikirjoituksestani, mutta huomautti, että voi syntyä käännösvaikeuksia sienten nimien kannalta. Silti hän suoriutui käännöksestä mainiosti ja toivon, että yhteistyömme saa joskus jatkoa. Olemme kiitollisia myös kuvittaja Darja Mirisinalle, joka löysi ainutlaatuisen keinon kuvittaa kirjan sienet, eläimet ja ihmiset. Svetlana toivoo lukijoilleen ja nimenomaan vepsää opiskeleville mielenkiintoisia hetkiä runojen parissa, antoisia retkejä niin kirjan sivujen kautta kuin Karilan metsissä sekä aina täysiä sienikoreja kaikille. Reino Ruge, Vladimir Slav, Aleksei Kastenka, viestit Karila, Petroskoista.